Mutta ei onneksi niin rajusti, että olisi tulvia päässyt muodostumaan ainakaan tänne Tsakarekapon Trecapua-Pacuan radan ympäristöön, joka muuten nyt tällä hetkellä on Nelson Piquén nimeä kantava rata. Ja siellä on sitten Senna valmiina varikolta lähtöön. Sekä Capelli. Ja Capelli siellä perässä. Tästä tulee mielenkiintoinen kilpailu kaiken kaikkiaan. Kauden avaus. Formula 1 autorollin kuninkuusluokan ensimmäinen kilpailu. Ja jotakin fäniä siirretään hyvin väkivaltaisesti pois startista, jonne kellään ei ole mitään asiaa. Nyt on tosi kyseessä. Tunnelma nousee käsin kosketeltavaksi. Kannattaa kiinnittää huomiota erikoisesti Mansellin ja Bootseniin, joka on vasemmalla noin 4. auto. Sen takia, että heillä on normaali moottorit, joten pitäisi lähteä paremmin viivalta kuin turbojen. Siellä on kuvasta katsottuna tavallaan Prost vasemmalla ja Mansell oikealla. Ja Mansell selvästi tietysti ykkösasemassa. Näin heiluu lippu. Ja valot on päällä. Punainen valo. Ja vihreä valo. Kuka saa parhaimman lähdön? Mansellin pitäisi näin ollen ampua sieltä keulille ja hän tulee ykkösenä. tulee välistä jo normaalimoottorilla myöskin. Prost sai startin. Valtavaa siksakkia. Rosberger. Rosberger. Mansell. Mansell on siellä välissä. Mansell on toisena. Prost otti hienon lähdön. Sitten Mansell. Berger. Mutta siellä on sitten... siellä on Piqué ja ahdasta on. Mistä löytyy sitten Ayrton Senna punavalkoisella numerolla 12. Prost johtaa. Prost johtaa. Berger on erittäin tiivisti Mansellin perässä. Se tulee olemaan Mansellille ongelma suoralla sen takia, että Bergerillä on ehdottomasti noin 20-25 kilometriä tunnissa suurempi huippunopeus suoralla. Eli ohittaminen pitäisi olla hänelle helppo tältä etäisyydeltä. Ja nyt kun ensimmäistä kierrosta taitetaan, tietysti seuraamme aktiivisesti kuvassa, mitä oikein tapahtuu, mutta kerro nopeasti tuosta Rion radasta, minkälainen se on ajaa, varsinkin nyt kun polttoainetta on tankit täynnä. Ja Berger ohittaa Mansellin niin kuin oli arvattavissakin. Alboretto ohitti Boutsenille, eli toinen turbo myöskin. Turbot nousevat kovaa kärkeä. Ja Prost johtaa uudella McLarenilla, jota ei oikeastaan ehditty testata ollenkaan ennen Rion kisaa, mutta osoittautui heti alussa erittäin nopeaksi tämä uusi auto, niin kuin harjoitustulokset osoittaa. Senna oli paalulla, Prost oli kolmanneksi nopein. Prostan ajaa tänä vuonna numerolla 12. Lähikuvissa tuo numero parhaiten näkyy. Hänethän olemme varmasti tottuneet ja monet ovat tottuneet jo näkemään useamman vuoden ajan numerolla 1.